AMKin pistellä teistä näyttää? Näyttää tosi hyvältä, että kiva nähdä tämmöistä niin kuin samaan aikaan tärkeää ja hauskaa työtä. Kuinka tärkeänä itse pidät puhdasta vettä? Välttämättömänä. Se on välttämätöntä meille, mutta sitten se on välttämätöntä niille kaikille muille 7 miljardille, ketä täällä planeetalla on. Plus muutamalle 10 miljardille eläimelle, aika välttämättömänä. Uskaisitteko itse pullahtaa tonne? No mä laitoin käden tota myöten, mutta vaimo katsoi sen verran vihaisesti, että mä en saanut kuulemma hypätä sinne. Mutta en mä mielellään tuolla uisi. Pidättekö tärkeänä, että AMKissa voi opiskella myös kiertotaloutta? Mun mielestä se on yksi tämän hetken aivan keskeisiä osaamisalueita, missä tarvitaan ihan toisen tasosta kykyä ratkaista näitä ongelmia, mitä me ollaan saatu rakennettua, niin kyllä. Päätetään ihan toiseen aiheeseen. Mitä odotatte eniten ruisorkilta? Jona. Jona on täällä näin meikäläisen suosikki näistä esiintyjistä.